silloin kun mä olin lapsi, niin mulla ei annettu esimerkiksi vesipyssyjä, koska pelkkä vesipyssyn omistaminen nähtiin semmoiseksi, että se opettaa tiettyjä arvoja ja asenteita. Toisin sanoen aseet eivät ole neutraaleja, aseet ovat pahoja jotenkin olemuksellisesti. Tämä näkyy myöskin tietysti jossain sen ajan sarjoissa, esimerkiksi Ihmemies MacGyverissa, josta pidän suunnattomasti, niin siinähän Ihmemies MacGyver ei pidä aseista, paitsi silloin kun aseita käytetään johonkin muuhun kuin ampumiseen. Toisaalta sitten tämän vastateesiksi on sitten esimerkiksi aseenkannon vapautta korostavilla sellaisia sanontoja kuin guns don't kill people, people do, tai assault is not a rifle, it's an action, silloin kun halutaan korostaa sitä, että näiden sarjatuliaseiden tai rynnäkkökiväärien omistamista halutaan rajoittaa siellä USA:n puolella. Toisaalta sitten on huomattavaa, että nämä tämmöiset aseenkannon vapautta korostavat on helposti moittimassa ideologioita niiden epäsuotusten seurausten takia. Mä oonkin käyttänyt tästä vähän tästä vitsikästä muotoilua kuin, että guns don't kill people, Darwinists do. Ja sitä slogan on jostain kreationistin heitosta jostain niin kuin vuosien takaa, mutta se on tarttunut, että se oli niin jotenkin korni, että mä oon ottanut sen omaankin käyttöön, koska se on jotenkin niin kuin, se oli tarkoitettu vakavasti, mutta kun sen sanoo ääneen, niin ei sitä voi ottaa vakavasti. Oleellista on kuitenkin, että tämänlaiset lauseet, kun että assault is not a rifle, is an action, erotetaan funktio ja aktio toisistaan, ja sitten guns don't kill people, people do, taas korostaa sitten sitä, että teknologia on itsessään arvoneutraalia, eli ihmiset, jotka käyttää niitä sitten taas eivät ole. Jos jollain asialla, kuten teknologialla, on huonoja vaikutuksia tai se tekee joidenkin pahat teot mahdollisiksi, niin se johtuu aina ihmisistä eikä teknologiasta. Sitten toisaalta on se, että ideologiat nähdään jonain muuna kuin työkaluina, eli ihmiset jotenkin on ideologiansa, etenkin tässä guns don't kill people, Darwinists do -heitossa, jossa niin kuin pelätään ideologioita, ideologioita halutaan rajoittaa, koska nähdään, että ideologiat ei ole työkaluja tai ihmisten ulkopuolisia voimia tai mitään muutakaan, vaan nimenomaan ihmiset jotenkin on se ideologia, ideologia jotenkin nähdään osaksi sitä ihmisen omaa toimintaa. Tämä asetelma on kaiken kaikkiaan kiinnostava, koska on selvää, että tietyt tapahtumat vaatii teknologiaa. Esimerkiksi Las Vegasin joukkosurma ei taatusti olisi onnistunut yhtä suureen ruumislukuun ruuvimeisselille, jolla silläkin toki kykenee tappamaan ihmisen. Voidaan sanoa, että aseet ei tapa ihmisiä, mutta ne tekevät tästä tappamisesta huomattavasti paljon helpompaa. Sama juttu tietysti, jos on sniper rifle, eli tämmöinen niin kuin tarkka ammuntakivääri, niin se funktio on se aktio, mitä sillä tehdään. Ja se on suunniteltu siihen tiettyyn aktioon, joten on tavallaan niin kuin tosi omituistakin erottaa se funktio siitä aktiosta. Selvästi tässä toiminnassa ja tapahtumissa on jokin yhteys. Tätä asiaa voisi tietysti mutkistaa sotateknologian myötä, eli aseet ei tapa ihmisiä, mutta autonomiset asesysteemit tappaa. Ja tämä ei ole vielä kauhean relevantti, jos puhutaan yksityisten aseomistajuudesta, mutta jos puhutaan teknologian neutraaliudesta, niin se onkin. Ja vihje, tämä vlogaus on ennen kaikkea teknologiasta ja ase on vain esimerkki. Tuliaseiden kanto-oikeus ei ole tämän jutun aihe. Olen ollut havaitsevinani, että mun kanssa aiheen teeman ja esimerkkien erottaminen toisistaan on monille ollut vaikeaa, vaikka se aika yksinkertaista onkin. Tässä kohden otan tämmöisen ajattelijan kuin David Morrow. Hän ei ole kauhean kuuluisa, mutta hän on mun mielestä tehnyt tosi hyvän argumentin. Hän on korostanut sitä, että teknologiat eivät aina ole arvoneutraaleja, koska ne vaihtavat tiettyjen valintojen hintoja. Toisin sanoen tietyt ongelmat ja virheet ja rationaaliset valinnat muuttuvat todennäköisemmiksi ja helpommiksi tehdä kuin ilman tälle teknologialle altistumista. Toisin sanoen teknologiat eivät pelkästään ole olemassa, vaan teknologiat myöskin tekevät tiettyjä valintoja helpommiksi ja toisia vaikeammiksi, niin että ihmiset sitten tekevät sen teknologian olemassaolon vuoksi useammin tietynlaisia ratkaisuja kuin toisenlaisia eivät. Mä otan tästä Marolta tämmöisen tiivistelmän, missä hän puhuu nimenomaan siitä, että milloin teknologiaa voidaan kehua tai milloin teknologiaa voidaan haukkua. Hän lähestyy asiaa siten, että inventiolla tai teknologialla voi olla huonoja seurauksia, jos ihmisillä on pahantahtoisia haluja tähän teknologiaan liittyen, tai muita tällaisia preferenssejä, jotka liittyy siihen.
tai sitten jos käyttäjillä on jokin riski toimii ignorantisti tavalla, joka tuottaa tähän liittyviä negatiivisia seurauksia. Teknologialla on hyviä seurauksia, jos niiden saavuttaminen vaatii sen, että ihmisillä on minimaalisesti tähän teknologian sidottuja preferenssejä, jotka on pahantahtoisia. Ja sitten jos pahaa tuottavat ihmiset toimii tietämättömyyttään, tai sitten jos tämä teknologian käyttäminen vaatii sen, että ihmiset on keskimäärin minimaalisesti kunnollisia. Eli tämä teknologian oikeuttaminen ei nojaa siihen, että oletetaan, että suurin osa ihmisistä toimii hyvin. Tätä kautta sitten tietysti toiset teknologiat on kehuttavia, toiset teknologiat on tuomittavia sen mukaan sitten, että miten ne suhtautuu siihen. Että jos joku teknologia tuottaa pahoja seurauksia sillä, että se ihmiset toimii normaalisti tai se tuottaa vahingossa kuolemia paljon, niin se on niin kuin tuomittavampaa, etenkin jos nämä seuraukset tiedetään. Tässä on tietysti laitettu ihmismassat käyttäjätilastoksi, eli toisin sanoen ei puhuta siitä, että mitä yksittäinen aseen omistaja tai yksittäinen ideologi tekee, eikä edes sitä, että löytyykö sieltä riskikäyttäytymistä, ettei katsota, että löytyykö darwinista, jotka on tappanut ihmisiä, tai löytyykö aseenomistajia, jotka on ampunut ihmisiä, tai löytyykö edes aseenomistajia, joiden huolimaton aseen käsittely on johtanut siihen, että ne on vahingossa tappaneet jonkun tai muuta vastaavaa. Tämä on tietysti oleellinen huomio, koska tätä kautta teknologioista tulee hyödyllisiä tai haitallisia vähän tämmöisessä uudenlaisessa kontekstissa. Morrow korostaa tässä teknologian hyvyyttä ja pahuutta tavoilla, joissa haitallinen vahinko ei välttämättä ole tuomio kyseiselle teknologialle. Eli hän käyttää teknologiaa melko laajassa mielessä ja käyttää talidomia esimerkkinä teknologiasta. Ja nimenomaan teknologiasta, jolla on pahoja seurauksia semmoisella tavalla, että ne ei ole ollut tuomittavia. Sen takia, että tämä efekti, mikä sillä talidomilla oli, oli täydellinen yllätys. Nykyään tietysti, kun on tietoa tästä talidomin seurauksista, niin tämä talidomin käyttäminen nyt olisi sitten tietysti tuomittavaa, mutta aikanaan se ei ole mikään moite siitä, että teknologia olisi jotenkin pahuuden väline tai muuta vastaavaa. Mun mielestä tärkein juttu tässä Morrows on kuitenkin se, että hänestä teknologian hyviä vaikutuksia voidaan kehua teknologian hyödyiksi ja sen pahoja vaikutuksia voidaan liittää siihen teknologiaan tämän samalla idealla. Toisin sanoen, useinhan tässä on takana se ongelma, että teknologiaa puolustetaan hyvien vaikutusten kautta, eli ihmisten ajatuksena on se, että teknologiat on hyvää ja me voidaan innovoida vapaasti, koska mehän saadaan kaikkea kivaa teknologiaa sitten ympäristöön ja meillä on yhtäkkiä toimivia televisioita, joista pystyy katsoa Netflixiä ja me pelastetaan ihmisiä ennen tappavilta sairauksilta ja saadaan muutenkin valtavasti hyötyjä. Jostain syystä, kun me kehutaan teknologiaa, niin me ei suinkaan sanota, että antibiootit ei pelasta tulehduspotilaita, lääkärit pelastaa. Asekeskustelu on tässä mielessä aika kiinnostava, koska sehän on sitten tietysti toinen esimerkki tämmöisestä hyvin erilaisesta suhtautumista, eli se on usein teknologiakriittistä, eli aseita moititaan ja sitten sitä toisaalta puolustetaan erottamalla teknologia täysin etiikasta. Morrow on selvästi halunnut löytää semmoisen lähestymistavan, jolla voidaan tehdä ehtoja, joiden mukaan ihmiset sitten konsistentisti on joko vastuussa niin hyvästä kuin pahasta teknologian käyttöön liittyvistä ongelmista, että joskus sitten teknologia on se, mitä pitää niin kuin katsoa, että tämä on nyt se meidän ongelma-aiheuttaja. Tätä kautta Morrown teknologia antaa tavallaan mittarin sille, milloin teknologia on arvoneutraalia tai riittävän arvoneutraalia, ja milloin sitten taas voidaan sanoa, että teknologia itsessään on eettisesti korkeatasoinen keksintö, tai sitten se on eettisesti kyseenalainen keksintö. Tämän avulla voidaan sitten vaikka lokeroida aseitten ystävien lausuntoja tai ihan mitä tahansa. Tässä esimerkiksi aseitten kannattajat selvästi hakee aseilleen nimenomaan arvoneutraalia positiota, eikä sitä, että aseet olisi eettisesti vastellinen tai eettisesti korkeatasoinen toimija. Ja tätä kautta me voidaan niin kuin lokeroida myöskin näitä tällaisia argumentteja, joita ei ole tehty tässä Morrown näkökulmassa semmoisella tavalla, että niistä tulee vähän rikkaampia. Että tämähän on periaatteessa tämmöinen asetietapa ihmisiä, ihmiset tappaa ihmisiä, on vähän tällainen slogani omanen, tällainen dikotominen, semmoinen sopii ehkä semmoiselle, joka IQ on 80, ettei siinä ihan hirveän monimutkaisesti ole ilmiötä lähestytty. Mutta joka tapauksessa tämä Morrown näkökulma antaa tähänkin semmoisen kulman, että se muuttuu itse asiassa mun mielestä vähän järkevämmäksi. Että se muuttuu semmoiseksi ajatukseksi, että
kun ihminen sanoo, että aseet ei tapa ihmisiä, niin se ei sano, että aseet ei voisi tehdä pahaa, tai nimenomaan korostaa sitä, että aseet on moraalisesti neutraali. Että aseet ei ole mikään niin kuin moraalisesti korkeatasoinen harrastus tai muuta. Että ne ei niin kuin yritä tehdä itse eettisiä, vaan ne vaan lähinnä siivoo sen, että ne nyt ei ole niin moraalittomia. Että jos sitä nyt menee ampumaradalla joskus vähän ammuskelemaan, niin come on. Mun mielestä ihan asiallinen kulma ottaa tähän yhteyteen huomioon. Marauhan mittaa tätä teknologian eettisyyttä myöskin esteettisin esimerkein. Että hänellä on vähän tällaisia laaja kantaisia, että hän ei hirveän tarkkaan erottele estetiikkaa ja etiikkaakaan toisistaan, ja hän antaa teknologian vaikutuksesta esimerkin naisesta, joka elää kaukana New Yorkista ja käy sen takia paikallisessa teatterissa. Et kun matkaliput New Yorkiin on kalliita ja matka vie kauan aikaa, niin sitten on järkevää käydä paikallisessa teatterissa. Mutta sitten uusi nopea juna lyhentää tätä matkaa New Yorkiin, ja nyt ne liput onkin halpoja ja matka on nopeata, joten hän alkaakin käymään Broadwaylle. Teknologia vaikuttaa preferensseihin. Tämä on harmiton esimerkki, joka demonstroi sitä, että vastaavia preferenssimuutoksia on myös sellaisilla asioilla, jotka on siis vahvemmin eettisiä ja vähemmän esteettisiä, ja joiden sisältö voi olla myös kyseenalainen. Tämä Morrow antaa tosi paljon näitä kyseenalaisia esimerkkejä. Hän tuntuu tykkäävän näistä negatiivisista esimerkkeistä jopa enemmän kuin positiivisista. Se on selvästi nähtävissä. Mun mielestä tämä Morrown näkemys on siitä kiinnostava, että hänellä vastuu teknologiasta ja ihmisestä on jotenkin semmoinen, että se riippuu tilanteesta. Että sä et voi kategorisesti sanoa, että aina ihminen on syyllinen ja sillä teknologialla ei ole koskaan mitään osuutta siihen asiaan. Ja sitten toisaalta ei voi sanoa, että se on aina sen teknologian vika ja se ihminen on vaan joku tämmöinen uhri tai joku tämmöinen passiivinen toimija, joka jotenkin niinku lipuu siinä sen teknologian virrassa. Morrow korjaa tässä argumentissaan ongelmia, jotka on liittynyt nimenomaan tähän teknologiakeskusteluun tosi vahvasti. Ja se on ollut tosi leimallinen osa meidän yhteiskuntaa ja teknologiasta puhumista muutenkin. Ensimmäinen on se, että nimenomaan se Morrow näyttää, että tämä tämmöinen perinteinen tapa puhua teknologiasta on oikeasti aika äärimmäistä. Että toinen puoli näkee, että teknologia on työkalu ja neutraali, ja sitten vastuu on aina ihmisellä, ja toinen taas näkee, että arvoneutraalia teknologia ei olekaan, koska sillä suunnittelijalla on aina ollut joku funktio mielessään, kun se on tehnyt sen esineen, ja se funktio myöskin opetetaan muille ihmisille, että kautta se opettaa paitsi teknologioita myöskin käyttötapoja ja toimintatapoja ja ajattelutapoja. Ihan sen takia, että ihmeenmies MacGyver opettaa, että pistooli on itse asiassa aika moninäköinen työkalu, jota voidaan käyttää laatikon ulkopuolelta ties minkälaiseen systeemiin, jos vaan lateraalista ajattelua riittää riittävästi. Teknologiassa on aina se, että siinä opetetaan myöskin se, että mitä tarkoitusta varten tämä esine on tehty ja mihin tätä käytetään ja miten sitä käytetään. Et niin kun tämä ei olekaan vaan omituinen vasara tai omituinen ruuvin väärin tai mitään, vaan että niin kun tällä niin kun lähetetään nopeasti liikkuvia esineitä kohti kohdetta, ja sitten se tapa, millä tätä käyttöä opetetaan, on semmoinen, että sitä ei voi erottaa siitä, että tällaisella on se funktio. Että funktio ei vaan niin kuin neutraalisti jossain lilli ilmassa, vaan se itse asiassa opetetaan ihmisiin. Toisaalta toinen juttu, mikä tässä korostuu, on se, että teknologiassa on usein sellaisia asenteita, että samoja argumentteja ei käytetä teknologian puolustamiseen ja teknologian vastustamiseen samojen ihmisten toimesta. Toisin sanoen, teknologiaa kannattavalla on esimerkiksi usein tapana kehua teknologian tuomia hyötyjä ja saavutuksia, ja tätä kautta teknologia ja teknologian kehittäminen, se on eettistä ja hyveellistä, että meillä nyt onkin näitä tehokkaampia lääkkeitä ja muuta. Ja sitten taas ongelmatapauksissa on ihan erinäköinen skeema, ja korostetaan vaikka, että ydinpommit ei tapa ihmisiä, ihmiset tappaa ihmisiä. Tämä on hyvä muistutus, sillä jos teknologia ei ole arvoneutraalia, se toimii molempiin suuntiin, ja jos se on neutraalia, se toimii molempiin suuntiin. Ja nimenomaan tähän ei yleensä olla valmiita ja halukkaita, ja Morrow antaa jonkinnäköisen työkalun siitä, että miten näitä voidaan käsitellä konsistentisti. Tämä Morrown ajattelu on myös semmoista, että se tuo mun mieleen vahvasti argumentit, joilla vastustetaan ideologioita. Sen taustalla on semmoisia todennäköisyyksiä ja massoihin viittaamisia, jotka on hyvin tavallisia ideologiakritiikissä. Että mulla on vähän semmoinen fiilis, että Morrow itse asiassa on varmaan keksinytkin tai saattanut keksiä tämän sillä, että hän on seurannut jotain, miten jotain ideologiaa moititaan. Ja sitten hän on ottanut siinä tällaiset yleisesti hyväksytyt ajastusrakenteet, ja hän on siirtänyt nämä
toiseen kontekstiin, semmoiseen kontekstiin, missä niitä ei ole tavattu nähdä. Ja ideologiathan on karkeasti ottaen ihmisten keksimiä, keinotekoisia, abstraktia juttuja, joita keksitään ja sitten niiden varaa rakennetaan aatejärjestelmiä, joihin liittyvät funktiot opetetaan toisille ihmisille. Ihmiset ei ole ideologioita. Moron argumentit onkin muotoiltu just semmoisella tavalla, että se vähentää aika voimakkaasti kahtiajakoa, joka teknologian ja ideologian välille on asetettu. Siitä huolimatta, että sen yksi pääfunktio on se, missä yleensä korostetaan teknologia ja ideologia erottamista toisistaan, eli nimenomaan tämä tämmöinen teknologian arvoneutraalius. Hän näkee, että ne on joskus liitoksissa toisiinsa, ja tätä kautta se on hyvin, hyvin oleellinen asia huomata, että hän ei yritä erottaa teknologiaa ja ideologiaa toisistaan erikseen samalla tavalla, kun se on tavattu tehdä, vaan nimenomaan siinä on se, että teknologia voidaan joskus sanoa arvoneutraaliksi, koska ne on vain yhteen nivoutuneita, eikä täysin sama asia. Ja tätä kautta voidaan asettaa ehtoja, joiden mukaan tiettyjen ideologioiden seuraajat on yksilöinä vastuussa, ja sitten toisessa tilanteessa ideologioiden nimissä pahaa tekevät onkin kollektiivisesti vastuussa. Konservatiivisen oikeiston Guns Don't Kill People, Darwinists Do on sitä kautta tilanteessa, että he joutuu miettimään kantoja aika vahvasti uudestaan. Kenties ampumaselupien korostajat kaivaakin kuoppaa darwinistien tuomitsemiselta ja kunnon kreationisti konservatiivi yleensä haluaa tehdä molempia. Nykyaikaisen ideologioiden rajoittaminen ja aseiden kantolupien kannattamisen välillä on itse asiassa tosi paljon yhteistä. Voidaan nähdä ainakin se, että haitat korostuu tilastollisesti pienestä määrästä ihmisiä ja vaan tilastollisesti hyvin harva darwinisti tai islamisti tekee terrori-iskuja. Kääntäen suurin osa omistetuista aseista on vastuullisessa käytössä. Nyt käytetään tarkkaa ammuntaa. Ne voi olla vain koriste-esineitä tai muuta vastaavaa, niin metsästetään ja tehdään muuta tämmöistä niin sanotusti harmitonta toimintaa. Näin ollen on asettava raja tämmöisen kategorisen tuomitsemisen ja tilastollisen tuomitsemisen välille. Eli jos haluaa kieltää aseet, ei kannata tuomita, että aseiden kantajat on asehulluja, jotka haluaa tappaa, yksikin niistä on riski. Ja sitten sama, jos haluaa tuomita islamia, niin ei auta sanoa, että jokainen turmeleva ideologian kannattaja on riski meidän yhteiskunnalle ja yksikin on liikaa ja riski ja muuta tämmöistä. On puhuttava tilastollisesta riskistä ja vetää raja siihen, mikä määrä kuolleita per liikkeellä oleva ase tai ideologisti on hyväksyttävä raja. Missä vaiheessa on selvää, että asetta tai ideologiaa kohti tullut vainaja määrä on niin suuri, että yhteiskunnan suojelemiseksi on tehtävä ikävää myös sille rauhanomaiselle enemmistölle. Toisaalta tämä rajoittaminen iskee usein eniten myöskin lainkuuliaisiin ihmisiin, eli vaikka islamista ja darwinismista tehtäisiin täysin 100% laitonta, mitä kukaan ei kai ole tekemässä, olisi jossain määrin mahdollista, että joku silti piilottelisi tätä ideologiansa ja suunnittelisi ääriaktioita, ja itse asiassa nykyäänkin terroristit haluaa pitää matalaa profiilia ennen toimiaan, joten tavallaan islamin tallaaminen iskee eniten nimenomaan kunnon muslimeihin, ja samoin jos me halutaan kieltää ateismi tai darwinismi julkisista tiloista tai jotain, niin sekin iskee nimenomaan näihin rehellisiin darwinisteihin. Sama juttu tuli aseiden kohdalla, laittomia aseita saa hankittua, jos on rikollinen, ja toisaalta sellaisten rakentaminen ei käsittääkseni ole hirveän hankala temppu, joten asekantolupien rajoittaminenkin iskee yleensä eniten rehellisiin ihmisiin. Näin ollen tämän koko iskulauseen voisikin muotoilla siten, että kysymys ei ole siitä, tappaako aseet ihmisiä tai edes siitä, tappaako aseiden omistajat ihmisiä. Kysymys on siitä, minkälaiset trendit ja miten voimakkaina olevina ne voidaan hyväksyä niin, että harmiton enemmistö ei saa rajoituksia sen vuoksi, että siellä on joku ekstreemi vähemmistö. Ja sitten on jossain joku raja, jonka yli mentäessä haitat on niin suuria, että meidän täytyy jotenkin rajoittaa tätä harmitonta enemmistöäkin. Tämä on luultavasti tärkeämpi keskustelu kuin se, miten joku ideologia tai teknologia on joko niin kuin syyllinen tai syytön jotenkin kategorisesti. Ja näin ollen meidän tulisi kenties miettiä täysin uusiksi se, miten me puhutaan ideologioista ja teknologioista meidän nykyisessä yhteiskunnassa.